sanat on sinäkin oot, jos tahdot niin. Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Voittamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Lumous säteen mennyt taivaalla loistaa, tiellä tähtiin voi seikkailu alkaa taas. Lennän halki ajan ja avaruuden, kuljen lailla tuulen, halki seikkailun uuden. Tule myös siivet saat näin. Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Wings, se taika on vaan, vain hyvää aikaan se saa. Se keijujen voima on, se taika on Wings. Sillä välin kun Bloom taisteli triksejä vastaan, hänen ystävänsä saivat viestin Teknalta Omega-ulottuvuudesta. Wingsit ja spesialistit lähtivät matkaan heti, mutta perillä heitä odotti katala ansa. Käärmeen pesässä. Hyvää huomenta, Alfea. Tapahtunut. Missä kaikki ovat? Kun olit lohikäärmeiden saarella, muut viksit lähtivät Omega-ulottuvuuteen. Mitä? Niin, etsimään Teknaa. Teknaa? Anteeksi, neiti Farakonda, mutta minulla on tärkeä asia. Bloom, kylläpä olet varhain hereillä. No... Palasin juuri Pyrokselta ja koko koulu on autiona. Mitä täällä on tapahtunut? No, on vielä aamuyö. Oppilaat ovat vielä nukkumassa. Eivät kaikki, mutta halusin kiittää vinkistäsi. Pyroksella kaikki meni... Tiedän, kuulin jo kaiken. Maija, lohikäärmeiden saaren emäntä, on vanha ystäväni. Hän piti minua ajantasalla kehityksestäsi. Ai, mutta... Olen ylpeä sinusta, Bloom. Läpäisit kokeesi puhtain paperein. Minä pystyin kasvamaan siellä niin paljon ja sain yhteyden voimiini, mutta... Miksi aina mutta? Miten minä sain Enchantiksi voimani ilman, että pelastin ketään maailmastani? Olet harvinainen poikkeus keijujen joukossa. Hyvin, hyvin harvinainen. Pyroksella käytit kaiken tahdonvoimasi ja sisäisen vahvuutesi ja keskityit. Uskosi itseesi oli niin vahva, että se muutti sinut, kuin olisit pakottanut itsesi Enchantiksiin. Hyvin tehty, Bloom. Kiitos. Mutta minulla on vielä kyllä toinen kysymys. Mm-hmm. Voisinko saada jälleen luvan poistua? Ilmeisesti haluat etsiä ystäväsi ja auttaa heitä löytämään Teknan. Todellakin.
alus Punalähteeltä. Sky! Hei, Bloom! No, mukava nähdä taas sinua. Joo, olen taas oma tuttu itseni. Vapauduin Diasporan loitsusta. Bloom, olen hyvin pahoillani kaikesta siitä, mitä Eraklionilla tapahtui. Annathan minulle anteeksi. Sky, se ei ollut sinun syytäsi. Tiedän, mutta satutin sinua, Bloom. Olin Diasporan hallinnassa. Ja Valtorin. Voi, luulin, että olin menettänyt sinut. Bloom, mikään ei enää erota meitä. En lähtenyt Omega-ulottuvuuteen, koska minun piti jäädä vahtimaan Punalähdettä. Koululla tarvitaan vartijoita, mutta kun kuulin, että olet palannut, niin pyysin Kodatortalta erityislupaa, joten minä... ja koska hän on niin hyvä sydäminen. Keneltä kuulit sen? No eräs toinen hyvä sydäminen. Tietenkin minä kerroin hänelle. Rakkautta pitää aina auttaa. Oi, amore! Mitä? Sanoinko joten typerää? Katso nyt, sait heidät punastelemaan. Boom, et voi lähteä Omega-ulottuvuuteen yksin. Se kamala paikka on liian vaarallinen. Lokette kiltti. Jos voin jotenkin auttaa Teknaa, minun on yritettävä. Mutta toiset vinksit ja spesialistit ovat jo siellä. Tiedän, mutta hekin tarvitsevat apuani. Enkä ole yksin. Sky lähtee mukani. Kuule, Sky, pidäkin huolta, ettei hänelle tapahdu mitään. Muuten... Ei hätää, Loket. Pidän hänestä huolta. Paras olisikin. Meidän on paettava täältä. Se ei ole kovin helppoa. Ne körilleet seisovat uloskäynnin edessä. Meitä on vain 3, eikä meillä ole aseita. Eivätkä he näytä siltä, että he kuuntelisivat puhetta. He ovat barbaareja. He ovat tehneet Omega-ulottuvuudesta oman kuningaskuntansa. Vaikuttaa siltä, että he ovat paenneet jäisistä selleistään ja valloittaneet tämän ulottuvuuden. Meidän on häivyttävä täältä ja etsittävä tytöt. Voi pojat, toivottavasti he ovat kunnossa. Valokäärme, et saa meitä. Aurinkovoimani suojelee meitä sinulta. En anna sinun satuttaa ystäviäni, mutta en voi taistella ja suojella heitä. Tämä kylmyys tappaisi meidät hetkessä. En voi jatkaa enää pitkään. Olen aivan puhki. Kumpa joku tulisi apuun? Wow, mikä vastaanottokomitea! Hyvin tehty, Sky. Jätit heidät pölypilveen. Onpa karmiva paikka. No taikaulottuvuuden pahimmat roistot lähetetään tänne. Jäädytettyinä ja hylättyinä. Ilman pakomahdollisuutta. Aivan, mutta nyt on aika laskeutua. Mihin suuntaan pitäisi jatkaa? Onko ehdotuksia? Vaihtoehtoja ei juuri ole. On mentävä alas. Tuonne vie joku polku. Etsitään se. Pidä varasi. Emme tiedä, mikä meitä odottaa tässä ulottuvuudessa. Onpa tämä raskasta ja tuntuu, kuin ilmakin vielä kylmenisi. Ihan kuin planeetalla olisi jäinen ydin. Mitä pidemmälle jatkamme, sitä kylmempi on. Kuka täällä oikein sihisee? Luulenpa, etten halua tietää. Ehkä meidän on parempi kiristää tahtia. Bloom, yritä tarttua käteeni! Kurota! Vielä sentti! Kuka hyökkäsi kimppuumme? Odota! Otetaan sitä ensin selvää. Yritä tuota toisten, niin saat selkääsi. Olen tosissani. Tuo ääni. Oletko tullut hulluksi? Mitä oikein teet? Tule alas! Odota! Kuuntele. Itsepä hän kerjä sitten, mutta Bloom, oletko se sinä? Tekna, olet elossa!
En ole koskaan ollut näin onnellinen. Tämä paikka on niin kamala. Tule, kerro kaikki. Miten onnistuit selviämään hengissä? Viimeksi näimme sinut Androsissa. Käytit kaiken taikavoimasi portaalia sulkiessasi. Ja sillä samaisella hetkellä siirryin Enchantiksi tilaan, mikä oli hyvä juttu, sillä imeydyin Omega-ulottuvuuteen. Kiitos uusien voimieni ja teknisen tietämykseni onnistuin pysyttelemään hengissä. Mistä sait tuon asun? Tein sen. Se suojelee minua tältä kylmyydeltä. Onnistuin jopa tekemään jäästä ravitsevaa ruokaa. Se on varmasti parempaa kuin Alfean ruokalassa. Planeetta on täynnä teknologiaromua, joten rakensin aseen ja lähettimen. Ja sillä tavoin sinä siis onnistuit ottamaan yhteyttä Timiin. Tosi hienoa, Tekna. Mutta minun läsnäoloni on hermostuttanut niitä paenneita. Keitä tarkoitat? Vankeja, jotka ovat onnistuneet pakenemaan. Mutta noiden sellienhän piti olla pakovarmoja. Totta, mutta voimien tasapaino horjui, kun Valtor pakeni. Ja monet vangit karkasivat. Kuinka monta heitä karkasi? En tiedä montako, mutta tarpeeksi monta muodostamaan jengejä. Epätoivoissaan he voivat tehdä ihan mitä vain. Ja he ovat koko Magix-ulottuvuuden vaarallisimpia rikollisia. Eli muut voivat olla siis vaarassa? He ovat. Timiä, Heliaa ja Brandonia pidetään vankeina. Jäivätkö he siis vangeiksi? Ikävä kyllä. Eikä heitä varmasti ole helppo vapauttaa. No niin, korvat hörölle. Sky hoitelee tuon vartijan. Tekna ja minä menemme luolaan. Tehdään se! Ole varovainen. Ei hätää. Nyt kun sain sinut takaisin, en aio enää jättää sinua. Mitä täällä tapahtuu? Kauniita unia. Nähdään taas. Takor, vahdi vankeja. Selvitä, mitä ulkona tapahtuu. Tekna Enchantix! Enchantix, salaista taikaa, suurta on voimaa, Enchantix. Tule lähemmäs. En todellakaan. Hei, oletteko kunnossa? Tekna! Timi, odottakaa hetki, niin pääsette ulos. Valo! Yritätpä ampua minut nyt! Sinkki peto! Ei! Sinun vuorosi, Bloom. No kaverit, pakko myöntää, että se oli upea ajoitus. Oletteko kunnossa? Kyllä vain. Onpa mukava nähdä. Rosvot kutsuvat lisäjoukkoja. Meidän pitää olla valmiina. Niin, napataan ne. Mutta ennen sitä... Haetaan aseet takaisin. Sky, hoidelkaa te vangit, niin me etsimme sillä aikaa muut tytöt. Joko? No, voin kertoa, missä näin heidät viimeksi. Onpa kylmä. Minä toivon, että muut ovat kunnossa. Stella! Flora! Leila! Muusa! Pitäis kai mennä alas. Muuntaudutaan sitten. Ei hätää. Täällä on vain vähän kylmä. Stella, olet aivan puhki. Etkö voisi levätä hetken? En voi. Jos teen sen. Ei hätää, Stella. Rauhoitu. Kosketus on tappava! Ja olemme umpikujassa!
ilmestyitte? Kerron myöhemmin. Auttakaa Bloomia, minä hoidan tämän. Se on ainoa toivo. Hienoa, tytöt. Pystytte siihen. Näytetään sille. Vihermuratti köynnös. Hyökkäys ei tepsi nyt. Ei! Bloom Enchantix! Enchantix! Salesta taikaa! Sulta on voimaa! Enchantix! Voimaa se antaa! Bloom! Sinä muuntauduit! Niin, sen tein. Se on pitkä tarina, jonka kerron kyllä myöhemmin. Mutta nyt katsotaan, miten tuo käärme pärjää vinksejä vastaan. Vinksit! Takaisin siitä! Maistakaa tätä! Näytän sille lohikäärmeeni. Lohikäärme, energiaa! Oletko kunnossa? Luulisin. Se on hiljaa. Me teimme sen. Odottakaa, se ei ole vielä ohi. Mitä oikein tarkoitat? Tuo käärmehän on mennyttä. Eikä ole. Koskettaessani sitä minä tunsin jotain. Parin sekunnin ajan meillä oli jonkinlainen henkinen yhteys ja se puhui minulle. No, mitä se kertoi? Valkoinen käärme on tämän ulottuvuuden ydin. Sen sydän ja päävartija. Sen hengitys luo planeetan peittävän jään. Ilman sitä omega-ulottuvuutta ei ole. Mutta ellemme kukistaneet sitä... Mennään! Nyt se on tosi vihainen. Ja nopea. Se saa meidät kiinni. Minulla on idea. Etsikää te pojat. Bloom, mitä sinä oikein aiot? Luota minuun. Tämä on ainoa keinomme. Menkää jo! Veljet, tämä ei vaikuta hyvältä. Onko ehdotuksia? Yksi tosi hyvä. Pidetään pintalaan. Helppo se on sanoa. No niin, vielä vähän.
niin, lähdetään pois täältä. Otan vain mukaani jotain täältä. Kaikkialla on tasapainonsa. Ja omega-ulottuvuudessa valkoinen käärme ylläpitää järjestystä. Kuule, en tiedä mikä Matrixin tasapaino on ja suoraan sanoen ihan sama. Haluan vain päästä takaisin. Tytöt, klubimme on taas koossa. Wings! Nyt, jos teitä ei väsytä, järjestämme juhlat! Mekö väsyneitä? Juhlat täältä tullaan! Hyökkää vaan, en pelkää, olenhan Wings! Oh, niinkö? Maista tätä! Voisin viettää aikaa Skyn kanssa. Voisimme mennä vaikka järvelle. Voin kuulla jo musiikin. La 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 la. Flora, lopeta! Entäs Helia sitten? No. Wingsit ovat jälleen yhdessä ja vahvempana kuin koskaan. Kiitos Enchantix Taijan. Keijut ovat valmiita kohtaamaan Valtorin. Pystyvätkö he estämään häntä varastamasta Agadorin silmää? Jos Wings sä oot tututen maailmaan, kanssa ystäväin sä unelmasi jaat. Jos Wings sä oot, et hävitä sä voi, luota sydämees, niin sulle laulu soi. Taivaiden perhosiivet sua kantaa saa, seikkailut uudet sua odottaa. Unelmilla saat lentää, ne toteutuu. Saat uudet maailmat löytää, paljastuu salaisuus. Aallon lailla sydämiin saat sä tulla ratkaineen. Jos Wings sä oot, tähtes loistakoon, valo auringon sun tietäs johtakoon. Kun Wings sä oot, voiman keijujen siivilläsi tuot, iloa vain suot. Uskomaton on voima taikojen, seikkailun uuteen sut kutsuu jälleen.